Lauantaina 16. helmikuuta Joensuussa sijaitsevalle Salmisen salille kerääntyy rock- ja bluesmusiikin ystäviä Ryhtipenkkirock-tapahtumaan. Tapahtuma on yksi opiskeluun liittyvä projekti Outokummun oppimiskeskuksen esitystekniikan ja audiovisuaalisen tuotannon opiskelijoille. Päävastuu lepää esitystekniikkaa opiskelevien harteilla ja pojat hoitelivat taidolla kaiken lavasta ja valaistuksesta järjestysmiehen tehtäviin. Tilaisuuden taltiointi ja tunnarit puolestaan työllistivät AV-tuotannon opiskelijoita. Ryhtipenkki Rock-nimi syntyy sattumalta, kun lavastuskurssilla olleet OOK:n esitystekniikan pojat väsäsivät penkin jäykkäselkäiselle ja erittäin suoraryhtiselle käyttäjälle. Mikko Hakkarainen on yksi tilaisuuden kantavista pilareista. Lähdetään siitä, että meidän päätarkoitus on opettaa nimenomaan työtä tekemällä. Ja nyt tämmöisiä suuria produktioita meillä on 4-5, ja niissä ei tietenkään kaikki voi olla yhtä aikaa tekemässä. Jolloin Next Steppiä kävi tekemässä yksi ryhmä, ja ne, jotka jäi ikään kuin siitä sivuun, niin tekevät nyt tämän. Tämä idea ei ole mikään aivan uusi, että me tehtiin Jukkarokki pari vuotta sitten jo. Ja nyt on ainakin bändien ja yleisön nähden niin menty eteenpäin. Ja on teknisestikin tietysti. Illalla viiden aikoihin ilmoille kajahtivat ensimmäiset soundit, kun lavalle nousi Maddy Carlson Embarrassment. Never die, won't they sing? And all your loving is loving. All your kisses, I'm is kissing. All your loving is loving. All your kisses, I'm is kissing. All since I met you, baby. Never die, won't they sing? Kaikki alkoi Hannu Vuorijoen etnobändiprojektin tiimoilta joskus viime keväänä. Sitten me vaan päätettiin yhtäkkiä soittaa mun biisejä viime syksyn, noin puoli vuotta sitten. Joo, te soitatte siis nyt englanninkielistä rockia. Oliko tää kielenvalinta sitten vaikea päätös vai oot sä aina kirjoitellut englanniksi biisejä? Kielenvalinta oli hyvin helppo, koska ei tarvitse ostaa sanoja, jos laulaa englanniksi.
by me silent. All your kisses I miss kissing. All your love I miss loving. All your kisses I miss kissing. Lopuksi mä vielä kysyisin, että voiko teidän mielestänne rockmusiikkia soittamalla todellakin parantaa maailmaa? Ei. Kyllä. Mä oon sitä mieltä, että jos yksikin katsoja tai yleisön joukosta, niin saa niinku semmosen hyvän fiiliksen niinku siihen loppuun, että tulee vähän niinku toi notkumaan ja jenkkä alkaa vipaattamaan, niin mikä jottei. Se on niinku, se ehkä antaa vähän potkua. Digitaalimaailmassa ei ole kasvoja, ihmiset on koneita, kylmiä muovipatsaita. Mitäs Ari, sä oot yhtyeen lyrikoiden isähahmo myöskin, niin mistä lähti päätös laulaa suomen kielellä alun perin? No, aluksi sitä tehtiin englanniksi ennen kuin kyllä tämä bändikän nimeä ollut vielä tällainen, mutta ei se Lontoa oikein taito, kun ei sitä äidinkielenä puhu, niin se vaan se tuntuu niin jotenkin teennäisellekin vähän laulaa englanniksi. Että mutta kynnyssä siinä oli kova lähteä suomeksi laulamaan, kun se on jotenkin silleen enemmän alasti siinä asiassa sitten, kun englanti on kumminkin silleen, että siellä vähän niin kuin verhon takana laulisi. Että siinä kumminkin sanotaan jo suoraan sitten, kun suomeksi lauletaan. Että, että mutta sitten rupesin vaan kirjoittamaan ja se rupesi tuntumaan silleen, että tämähän voisi mennä. Ja sitten siihen rupesin tekemään, että pojat tykkäsi ja niin jäin laulamaankin rupesin sitten, kun ketään muutakaan ei ollut, niin sekin piti se itse hoitaa ja sekin sitten jäi matkaan, että aluksi mä olen kitaristi. Mistä sä saat inspiraation näihin lyriikoihin? Se on ihan omasta elämästä ja sitten kaikkea asioita tulee mietittyä, niin niitä yhdistää, että eihän ne suoranaisesti, niistä ei varmaan mitään selkoa, kuka ihminen saa, että mitään niistä tapahtuu. Ja toivoisinkin silleen, että ihminen, joka sitten lukee niitä, niin saa muodostettua oman kuvan siitä, mitä haluaa tehdä. Että kumminkin semmoisia kielikuvia niissä on aika paljon, että silleen, että jokainen voi sitä maan harkintaa jättää. Kuvaruudulla mikroaaltoina, yhteisenä päämääränä, tuotta virtuaali onnea. Digitaalimaailmassa mikään ei ole aitoa, kaikki on keinotekoista. Sitten se huomataan, kun sähköt katkaistaan. Todellisuutta ei mallinnettua saa. Mikä on vaikuttanut musiikkiin? Onko niin jotain tiettyjä artisteja, lempibändejä? Mistä alun perin on? Onhan niitä paljonkin. Se on vaan sitten paha, kun niitä sanoo, niin heti rinnastetaan niin, että ei sitten halua niitä leimaa tuonne tai toisinpäin. Niinhän sanotaan, onnea ei voi ostaa, sen voi varastaa. DNA syyllisen paljastaa, todellisuutta ei mallinnettua saa. Digitaalimaailmassa mikään ei ole aitoa, kaikki on keinotekoista. Sitten se huomataan, kun sähköt katkaistaan. Todellisuutta ei mallinnettua saa.
digitaalimaailmassa. Mikään ei ole aitoa, kaikki on keinotekoista. Sitten se huomataan, kun sähköt katkaistaan. Todellisuutta ei mallinnettua saa. Digitaalimaailma. Mikään ei ole aitoa. Sitten se huomataan. Kun todellisuutta ei mallinnettua saa. Monenlaisia määritelmiä, muun muassa, että tämä Bleeding Gums Murphy sanoo Simpsoneissa, että Luusin tarkoitus ei ole saada oloa paremmiksi, vaan saada toisten olo huonemmaksi, mutta itse asiassa kyllä se perustuu siihen nimenomaan se, jos sanotaan, että blues on niin kuin tunnetilana masentava, mutta nimenomaan se musiikin tarkoitus on auttaa jaksamaan sitä masentavaa. Viimeiseksi esiintyi illan suurin kokoonpano ja musiikista päästiin nauttimaan aivan kotimaisella kielellä. 2000 vuoden ihan lopulla alettiin kasailla tätä bändiä ja sitten Bandit-rekisteristä löysin rumpali-ilmoituksen, joka rumpali etsii bändiä ja otin yhteyttä ja sen ilmoituksen takaa paljastui Kalle sitten. Sitten basisti Mikon tunsin ennestään ja sitten
muut hiljalleen kasautui siihen ympärille. Muutama tyyppi kävi kitaraa kokeilemassa siinä, mutta ei sitten oikein löytynyt sitä yhteistä juttua vielä ennen kuin sitten siinä toukokuun alussa tuli kokoonpano ihan tähän lopuiseen muotoonsa. Kyllähän se tiettyä tällaista mystiikkaa tietysti tulee, koska se on tämä horoskooppisysteemeistä pois raakattu 13 horoskooppimerkki. Niin tavallaan tällaista tiettyä mystistä auraahan sitä syntyy tietenkin. Ja mielenkiintoinen pointsi sinällään, että jos elettäisiin tässä 13 horoskooppimerkin jutussa, niin minä olisin silloin käärmeen kantaja, niin se olisi näin mielenkiintoinen sattuma. Tappajan viattomuus on vuosien liepeissä ruosteen kukkia. Kulje kanssani tulien luo pimeän reunoille vallin maailmaa. Sinetit yön, me elämme unissa kuin elämästä jotain tietäisimme. Täällä eletään univuosia, virtapuvien katveista aaveilla. Täällä eletään univuosia, kaiken maailman kauneutta katsellaan. Aikana ajattomuus on varjojen silmissä paloa marraskuun. Käsillä painoa kosketusten, kulje kanssani suurien tulien luo. Ikuisuus on vuosien varsilla hopea pölyä, sielussamme sininen yö. Me elämme vihasta kuin rakkaudesta jotain ympärtää.